Ai onko sullakin mennyt leggingsit haaroista rikki? Katsotaanpa miten mulla on tapana korjata tämmöiset saumasta tai sen vierestä tai molemmista rikki menneet housut. Mä leikkasin vanhasta teepaijasta 2 tämmöistä palaa, jotka on vähän isompia kuin ne rikki menneet alueet noissa housuissa. Ja tässä on hyvä, että tämä materiaali joustaa suunnilleen saman verran kuin nämä leggingsitkin. Ja jos halutaan mahdollisimman huomaamaton tästä paikkauksesta, paikkojen värin on hyvä olla tietenkin mahdollisimman samaa väriä kuin näitä housut. Ja sitten kiinnitetään tämä paikkakangas tähän rikkinäisen alueen päälle. Ja katsotaan, että se on just sopivalla kohdalla. Ja sitten laitetaan nuppineuloilla reunoilta kiinni. Ja sitten ommellaan tää paikka kiinni siksakilla näihin housuihin. Mulla on pistona siksak, piston leveys ehkä 4 ja pituus semmonen 2 tai 3. Ja tälleen samalla lailla ommellaan se toinen paikka kiinni.